Tervehdys arvoisat katsojat. Bensan hinta tänään eli 95, 2.169, 98, 2.259. Diisseli on muuten saman hintaista kuin 95 bensa eli 2,169 ja polttoöljy 1,769 ja sitten on tuossa jotain mitä nämä muut nyt on. Nesteen My Diesel on vielä kalliimpaa, eli onko se My Diesel, en tiedä. Mut joo, bensan hinta alkaa olemaan kyllä järisyttävän korkea, 2,169 ja dieseli samassa, että dieselissähän taitaa olla se, että täytyy erikseen vielä maksaa se dieselin maksu, niin periaatteessa tällä hetkellä dieseli on kalliimpaa kuin 95 bensa. En ole varma, että pitääkö dieselveroa vielä maksaa, mutta helvetin halpaahan tämä, kun rahalla saa.